Tänään oltais kasvattelemassa vähän munia teidän kanssa. Me pelataan Slitherioa, matopelien kuningasta. Mä kerran tossa jo kokeilin sitä ja aika hyvin se lähti. Mä olin kuin kala vedessä. Lähdetään kattelemaan, kuin hyvin tää menee teidän kanssanne. Ton kun sais syötyä siitä, niin mä dikkaisin tästä. Ai. Pelataan tokaa peli, että ei välttämättä ihan kauhean hyvin vielä tässä vaiheessa menee. Ja siellä menee joku saatana sukkulamato ihan täysii tosta noin veti se. Tää on vaikuttanut ihan mukavalta ja mitä sä et mennyt siihen? Siit saatiin kuule, en tiedä oliko vörttiä käyttää tätä meidän boostiin, mut saatiin me kuitenkin jotain massaa tästä nytte. Ja me varmaan pikkasen isompi ollaan ja siit saatiin heti toinen, mut joku vaan tulee pölliin nää meidän massat. Siellä olisi iso mato, ton kun sais syötyä siitä, niin mä dikkaisin tästä. Ai. Me kuoltiin heti, meidät syötiin, meidät tuhottiin. Nyt kippari näyttää, että pienikin mato voi olla kova kaippari ja tuo menee tuonne hemmetin iso mato, minkä mä haluaisin syödä saman tien. Musta tulisi niinku isoin pökäle tässä mapissa suoraan kertaheitolla. Oh, mitä helvetti, mä oon sen välissä! Mä tein sen, mä koolasin tän. Kukaan ei tuu syömään näitä, mut Kitti, et syö mun massoja, jumalauta! Nyt tuli kuule kertaheitolla iso mato. Me saatiin se. Se oli aika jallitus kuule nytte. Lisää massaa. Nyt syödään kuule. Oi, sieltä tuli vielä toinenkin mato kylkeen. Montahan matoa me ollaan rektattu tässä jo. Tää vaikuttaa hyvältä nytte. Nyt ei saa vaan kämmää tätä. Noi pienet madot mua pelottaa enemmän, koska niistä voi tulla sellainen pieni nopee. Sit se tulee sun eteen yhtäkkiä ja se rektaa sut. Niinku toi. Mä tiedän, että se yrittää. No en mä tiedä, viitis mä kiusaa, että jos haluu nyt ihan oikeesti pyörii tossa tunnin, niin jätetään se rauhaan siihen. Annetaan sen tulla pois sieltä, kun se on niin nössö. Ois vaan ajanut siihen seinään. Toi yrittää rektaa meit. Kämänen mummo. Toi yrittää taas tulla hakee meit toi sissi. Sissijuusto, hei. Lähden menee siitä. Sä oot ihan surkee. Sä oot liian pieni syödäksesi, mut et sä voi mulle mitään. Ja sit koht padum tsh. Ja koht tulee joku muu sissijuusto kakkonen sieltä. Sieltä se taas tulee. Mä annan sen vaan pyörii tos ja hyörii muuten. Kun kaikki haluu saada tämmösen ison jöötin niinku suoraan sinne housuihin, niin mitä tapahtuu? Tää jäätä tää peli! Please! Pökälle tu tänne näin. Jes, kiitos, että sä törmäs muhun näköjään. Oi! Ei, tää ei menny hyvin. Vielä lisää. Tää on tämmönen koukutuspeli, että kun sä kerran tätä pelaat, niin sä oot jäänyt tähän koukkuun. Sä et pysty tätä enää lopettamaan. Se on kunnon luikero. Ei! Se just kerkes mun eteen. Mä yritin trollaa sitä silleen, että joo, en mä tuu täältä. Ja sit mä tuun. Mutta ei. Jäpää. Nyt mennään eikä meinata. Uusi mato, uudet kujet. Nyt ollaan niinku ihan oikee kastemadon värinen. Että ehkä tää nyt tuo sitä fiilistä tähän peliin sitten, kun tunnemme olevamme mato. Joo. Siinä olisi valkoinen iso mato, mutta me ollaan väärässä päässä. Siellä on joku mittarimato, tsiikakkaa. Se on tonne dildopamppu päässä. Rekt. Et sä mun massoi, pölli. Vitsi, kun mä oon tuhannut ton... Tuo kolmannenkin madon tosta vielä, niin ois mennyt todella mehukkaasti kuule. Toi on vähän niinku hallitsematon vielä tää mun madolla meno, kun me boostataan, niin sit me saatetaan mennä ihan mihin vaan, mut väliin se menee ihan hyvin. Siinä on taas tommonen mittarimato ja mä veikkaan, että se yrittää kyllä shrektaa meidät tosta noin. Boy. Älä ees yritä, kuulee. Ei ois kannattanut poika lähteä meikän kanssa kisaan, se oli helppo voitto. Nyt menee kuule puolet madosta, kun käytetään vaan boostia.
Liian aikaisin, liian aikaisin me mentiin tohon. Me ollaan taas siinä hienoin matoin, hemmetti. Mäkin haluan taas se hieno. Se oli niinku kunnon trolli, siin pyörittiin ja pyörittiin ja kyörittiin ja sit me syötiin se. Oi, tuolla iso! Ah! Me mentiin toisimme päin ja mä sain sen. Jes, tää on mun päivä. Kaks matoa lisää, kuule! Kolmas mato vielä lisää. Tää on mun peli! Tää on mun peli, kuule. Ei! Voi luoja! Mä pilasin ihan kauheen hyvän! Ei! Me oltais menty sinne toppiin, jos me oltais saatu se iso mato siitä. Mä feilasin, kun siinä oli se toinenkin. Pää kääntyy jo toiseen suuntaan, vaikka lörtse roikkuu vielä tuolta lahkeesta toiseen suuntaan. Ei me päästä sinne se taju, että me yritetään sitä! Oi, oi! Älä kosada! Ai! Yes! Kippari, sä oot kuningas, sä oot kuningas! Nyt sitä kruunuu sinne päähän, kruunatkaa ja mut... Mut! Oh! Slytherin on kuninkaaksi, kattokaa nyt kuule kun lähtee. Melkein kosahdettiin, mut ei kosahdettu. Nyt laitetaan vihreä tänne pussiin. Ai! Pitääkin mennä noit pieniä matoja hakkaa, ihan oikeesti, me hävittiin. Mutta hei pojat! Tää oli tällainen video tällä kertaa. Jos tykkäsitte, niin muistakahan painaa sitä tykkään-nappulaa, kommentoida tonne alas, haluatteko nähdä vielä lisää. Tää oli sen verran koukuttava peli, että mä jään vielä pelailemaan itse hetkeksi aikaa ja näin, kattellaan.